rouva rehtori. Minä lupaan, että koulun varat tullaan käyttämään juuri oikein. Minä lupaan. No minä oon kuule ollut täällä pitempään, että minun ne kuuluu niistä varoista huolehtia. Ja se on sillä tavalla, että niitä teatterilinjalaista yhtään minkä ne vaan mekkaloi tuolla. Minä haluan lisää eräjormia tää koulu. Minä haluan lisää teatterilinjalaisille paikkoja tähän kouluun. Kuule ne vaan häiriköi tuolla käytävillä. Sinä voit pitää ne sinun eräjormisessakin ihan. Asianlaitahan siis on niin, että tämä koko tontti on myyty ja tälle tilalle rakennetaan Suomen ensimmäinen Angry Birds -teemapuisto.